Tällä videolla harjoitellaan kymppikirjan kappaleen 5 aihetta samannimisten sekalukujen yhteenlasku. Ja tässä meillä näkyy nyt 2 kokonaista 1/4, johon lisätään 2 kokonaista 3/4. Noin. Lasketaan tämä nyt sillä tavalla, että ensin lisätään kokonaiset kokonaisiin. 2 + 2 on 4. Helppo homma. Sen jälkeen lisätään murto-osat, laitetaan yhteen niin, että osoittajat lisätään toisiinsa. Nimittäjä pysyy samana. Ja summaksi saadaan 4, eli 1/4 plus 3/4 on yhteensä 4/4. Voidaan tarkistaa se tuolta kuviostakin. 1, 2, 3, 4. Sitten muistetaan, että 4/4 on yhtä kuin 1 kokonainen. Eli kun meillä oli tuolla jo aiemmin 4 kokonaista, nyt siihen lisätään vielä täältä murto-osista saatu 1 kokonainen, niin vastaus on silloin 5 kokonaista.